Moi, mä näytän sulle helpon kotitreenin, missä sä voit käyttää tämmöistä tosi pientä kevyttä kuulaa. Mä näytän sulle 4 eri liikettä. Ja videon lopussa niin mä kerron, kuinka monta toistoa ja kuinka monta kierrosta tehdään. Tästä tulee tosi tehokas kotitreeni. Mutta kaikki nämä 4 liikettä on tosi helppoja suorittaa. Siinä ei tarvita kauheasti tekniikkaa. Mutta katsotaan liikkeet läpi. Ensimmäinen liike on kuula vartalon ympäri. Eli lähdetään viemään näin. Mutta tehdään tästä vähän haastavampi sillä tavalla, että nostetaan toinen jalka ylös. Ja ei haittaa vaikka horjuu, tämä on sen tarkoitus. Mutta keskivartalo on tosi tiukkana ja se ohjailee meidän tasapainoa, tai siis pitää meidän tasapainoa yllä. Eli niin se tuntuu sinne keskivartaloon. Ja jos nyt tämä on liian helppoa, niin pistää silmät kiinni. Ja sitten sä voit sitä tasapainoa horjuttaa, mutta ideana olisi se, että sä horjuisit paljon. Tästä toinen vaihtoehto voisi olla semmoinen, että lähdetään nuoralla kävelemään, mennään eteenpäin ja sitten mennään myöskin taaksepäin. Näin. Toinen liike, kuula pään ympäri. Eli tehdään sillä, otetaan sarviote, mennään puolikyykkyyn, staattisen kyykkyyn ja viedään kuula pään ympäri. Ja tietysti toiseen suuntaan myöskin. Hei, sitten tulee 3. liike. Ja se on kauppakassi. Hauska nimi. Jos keksit paremman nimen, niin laita kommentti alas. Niin, jos se on hyvä, niin mä haluan käyttää sitä. Mutta liike näyttää tältä. Eli viedään kuula aina toiselta puolelta toiselle puolelle. Ja tässä on olennainen se, että me joustetaan polvista. Aina kun kuula tulee polvien kohtaan, me joustetaan. Eli jousto, jousto, jousto. Tässä saa tehokkaamman liikkeen, kun vie jalan tuonne taakse. 4. liike, polven nosto ylös. Tämä ottaa lonkan koukistajan. Kannattaa tehdä sillä tavalla, että otatte kasakirjoja tai joku koroke, että pääsette vähän ylemmäs. Sitten vaan jalka tuolta kahvasta lävitte. Lähdette nostamaan ylös, pikkupito ja rauhallisesti alas. Katso vielä niin, että sun lantio ei keinahtaisi tänne alas sekä mihinkään. Yritä pitää se suorassa. No niin, siinä oli ne 4 aika helppoa liikettä. Tasapaino tulee paljon paremmaksi, kun tässä on aika paljon sellaisia, kun joutuu pitää tasapainoa. Mikä on tosi hyödyllinen. Ja muista käyttää keskivartaloa aina niissä liikkeissä, mitä sä teetkin. Ja kuinka monta toistoa? Mä tekisin 15-20 toistoa per puoli. Jos sulla on isompi kuula, niin sit se voisi olla 12-15. Meet sen mukaan, miltä susta tuntuu. Meet sillä kevyesti ja sit sä voit lisätä niitä toistomääriä. 4 liikettä tehdään putkeen. Sen jälkeen tulee palautus 60 sekuntia ja tehdään 4-5 kierrosta. Hei, laita kokeiluun tämä harjoitus, laita kommenttia alas ja kerro, miltä susta tuntuu. Hei, kiitos kun katsoit videon loppuun. Nähdään ja tsemppii treeneihin.